käytännöllisessä okkultismikirjassa on hyvin tärkeitä käytännön ohjeita meille jokaiselle ihmiselle teosofian polulla kulkiessamme. Niin kuin Blavatsky tuo esille, käytännöllisessä okkultismikirjassa monia keskeisiä kysymyksiä, mitä me ihmisenä voidaan sitten miettiä ja katsoa, mitenkä nämä asiat sitten ilmenevät meidän tietoisuudessa. Ensimmäisillä sivuilla on heti, että on helppo tulla käytännön teosofiksi. On vain normaalit älylahjat ja niin poispäin. Että pitää sitten toimia niin, että muut hyötyisivät meidän elämästä enemmän kuin me itse. Mä oikaisen vähän näitä käytännön okkultismitekstejä. Mä en sanatarkasti niitä laita, koska tästä tulee niin pitkä ja meillä on tunnin verran aikaa. Mutta sitten mitä tulee käytännölliseen okkultismiin, Blavatsky sanoo heti tärkeän asian ottaa esille, on se, että okkultiset tieteet, niin niitä me voidaan kaikki harjoittaa helposti. Niissä ei tule meille kellekään kovinkaan suuria hankaluuksia sen asian opiskelussa. Mutta sitten kun puhutaan käytännöllisestä okkultismista, niin silloin se muuttuu jo asiat vähän hankalammaksi toteuttaa käytännön elämässä. Että Blavatsky sanoo, teoreettisen okkultismin ja käytännön okkultismin ero voidaan sanoa näin, että ne on niin kuin sitten yö ja päivä. Ja näihin okkultisiin tieteisiin hän sitten kuuluu astrologia, numerologia, kädestä katsomin. Nämä on ne perinteiset, niin kuin Blavatsky tuo esille. Että ne on jumalallisia eli pyhiä tieteitä. Sitten näiden voidaan sanoa näiden tieteiden kylkiäisenä on tullut sitten erilaisia muotoja, mikä liittyy tavallaan numerologiaan, mutta kappala siinä muodossa, kun se esitetään tänä päivänä, niin se ei välttämättä ole sitä samaa ideaa, mitä HPP toi sitten esille numerologian alkuperäisiin merkityksiin liittyvissä tekijöistä. Ja sama se on sitten kappalan kylkiäisenä voidaan sanoa, että se on ilmenee myös tarot. Ne liittyy egyptiläiseen perintöön. Nämä järjestelmät. Ja mihinkä niitä tänä päivänä käytetään suuressa määrin, niin sitä me jokainen ihminen joudutaan miettimään. Onko niillä kuitenkaan paljon sitten todellisuudessa tekemistä todellisen okkultismin harjoittamisen kanssa? Siis meillä on monia kysymyksiä, mihin me voidaan liittää okkultismin opiskelu. Nyt kun ajatellaan astrologiakin esimerkiksi. No Tapsahan puhuu niistä hyvin kyllä, että mun ei paljon tarvitse siihen tieteeseen tällä kertaa puuttua. Mutta sehän on tiede, millä opetellaan ymmärtämään, mitä karmallakin sitten tarkoittaa ja mitenkä karmallakin sitten ilmenee sitten meidän elämässä. Sama se on numerologian kanssa. Sama se on kädestä katsomisen kanssa. Ja okkultismi, Blavatsky tuo selvän eron justiin näiden asioiden näkökulmasta. Minkä takia?
sen takia näitä tieteitä voi opiskella ja harjoittaa sellaisetkin ihmiset, millä ei ole aina niin välttämättä sitten eettistä perustaa niiden opiskelujen takana. Mutta jos halutaan menestyä okkultismissa, sen sanan varsinaisessa merkityksessä, silloin pitää pyrkiä harjoittamaan sitten eettistä kurinalaisuutta ja ymmärtää, mitä karma ja jälleensyntymä ja nämä asiat sitten ilmenevät meillä jokapäiväisessä elämässä. Ja käytännön okkultismikirjassa tuodaan monia mielenkiintoisia lähestymistapoja esille sitten, mitkä vaikuttavat sitten meidän jokaisen ihmisen henkisen edistymisen mahdollisuuksiin. Me pyrimme harjoittamaan käytännöllistä okkultismia. No, nyt kun katsotaan sitä kirjaa, meidän pitää vähän miettiä sitä niitä asioita, minkä takia tällainen teksti oli tullut HBP:ltä. Vähän historiaa tähän taustalla. Ihmiset pyysivät jatkuvasti mestareilta suoria opetuksia sitten näistä asioista. Ja sitten mestarit ilmoitti, että HBP välittää sitten näitä tieteitä sitten ihmisille, mille tuli sitten mahdollisuus opiskella näitä tieteitä. Et se on yksi puoli tästä asiasta. Ja sitten sen jälkeen sitten tuli se kysymys, minkä takia Blavatsky kirjoitti sitten artikkelin Teosofist-lehteen käytännöllinen okkultismi. Ja sen johdosta sitten, ja ne syyt, että ihmiset ei ollut tottunut ajattelemaan asioita lännessä karma- ja jälleensyntymän näkökulmasta. Ihmiset alkoi tehdä esimerkiksi kaiken näköisiä lupauksia ja tällaisia, ja ne joutuivat sitten vaikeuksiin, mitä mielessä alkoi ilmentymään. He eivät olleet ollenkaan sitten varautunut tällaiseen asiaan. Koska Blavatsky sanoo jo opetuksissa ja käytännön okkultismikirjassakin mainitaan tämä asia. Samassa suhteessa, kun sinä alat harjoittaa henkisyyttä, samassa suhteessa sinun alempi luonto alkaa heräämään. Ja sitten tuli hyvin, hyvin monia ongelmia monille ihmisille. Ja se on perusta sille, että tällainen kirja sitten tuli meille länsimaisille ihmisille oppimisen mahdollisuudeksi. Intiassa ei ole tätä ongelmaa ollut, koska siellä on koko ajan ihmiset ollut sitten omien opettajiensa kanssa tekemisissä. Lännessäkin me ollaan riippuvaisia enemmän tai vähemmän koko ajan kirjallisista lähteistä, niin siitä syntyy monenlaiset sitten mieleen painautuneet jäljet, mitkä vaikuttavat sitten meidän elämässämme hyvin moninaisina eri muotoina, kun me kohdataan tätä elämää. Ja nyt kun ajatellaan tätä käytännölliseen okkultismiin liittyviä tekstiin liittyviä asioita. Ensimmäiset 12 sivua on otettu Tsongkhapaan Lamrinista, se lukee siellä käytännöllisessä okkultismissa. Tsongkhapa oli suuri tiibettiläinen opettaja. Ja mestari K.H. sanoo Tsongkhapasta mielenkiintoisesti viisauden mestareiden kirjeissä. Tsongkhapa oli viimeinen, mikä on saavuttanut planeettahengen tason. Ja siihen liittyy alussa heti hyvin keskeisiä käytännöllisiä harjoituksia.
mitkä sitten vaikuttavat meidän jokapäiväiseen elämän okkultismin harjoittamiseen. Siinä on alussa mielenkiintoisia näkökulmia olemassa, että huone pitää olla varustettu 5 pyhällä värillä varustettuina. Joo. No mitä ne 5 pyhää väriä sitten on? No siitä minä en ala sitten puhumaan. Tapsa on niistä asioista varmaan paljon pätevämpi kuin minä. Mutta kumminkin 5 pyhää väriä. No, Blavatski jätti meille sitten myös lisää teksteihin liittyvistä asioista. Niin. Me joudumme miettimään sitä, kun puhutaan prinsiipeistä. Nyt mä en puhu taas paljonkaan prinsiipeistä, koska mä tiedän seuraavan Tapsan luennon, mitä hän pitää. Mutta mä mainitsen ohi mennen näistä asioista. Niin. Blavatskilla on taulukoita olemassa, mistä ilmenee näiden värien prinsiippeihin liittyvät tekijät. Että jokaisella värillä on oma planeetta voima taustalla. Sen takia ne 5 pyhää väriä on yhtenä keskeisenä osana. Mutta sitten toinen puoli on, mihinkä ei ihmiset montaakaan kertaa kiinnitä huomiota näissä opiskeluissa. Voiko olla väri itsenäisesti olemassa se väri, miten me nähdään sitten, kun me katsotaan väriä? Monestako väristä mikin väri on muodostunut? Niiden yhteiset tekijät vaikuttavat sitten meidän tietoisuuteen, koska ne on monien planeettavoimien kautta elävä yhdistelmä, mikä ilmenee sitten meidän aistien kautta meidän omassa elämässä, joko myönteisenä tai kielteisenä havaintona siihen, mitkä on herännyt meidän tietoisuuteen tämän värin ilmenemisen näkökulmasta. Siellä tuodaan todella, todella tärkeitä asioita, että ymmärrettäisiin se, että jokainen asia on syy ja seuraus, eli riippuvuus syntyisyyden näkökulmasta ilmenevä todellisuus, mitä me joudutaan kohtaamaan käytännön elämässä, kun me eletään ihmisenä ja kun meillä on 5 aistielintä olemassa, minkä kautta havaitaan niiden karmallisten jälkien ilmenemisen muodot aistitietoisuutena meidän käytännön elämässä. Siellä on niin tärkeitä asioita tässä käytännön okkultismikirjassa taustalla, mitkä siihen okkultismin opiskeluun sitten liittyy. Että se ei ole vain pelkkää lukemista, vaan siihen liittyy monia, monia tekijöitä, mihinkä voidaan kiinnittää huomiota sitten näissä erilaisissa asioissa, mitä me sitten kohdataan tässä jokapäiväisessä elämässämme. Ja ensimmäisinä asioina on se siinä kirjassa, että oppilaisiinsa nähden ihmisellä pitää olla niin kuin viisi sormea, että ne on kaikki niin kuin harmoniassa sitten toisten oppilaiden kanssa. Ja sitten siellä tulee esille, että monen oppilaan edistyminen on hidastunut ja joutunut vuosia opiskelemaan lisää, kun ne eivät ole oppineet hallitsemaan kateutta. Et kateus on todella viitauteen liittyvä myrkky. Niin, että niin kauan kuin meillä on kateutta, niin on vaikea sitten kehittää todellista viisautta. Minkä takia kateus?
Sen takia, jos ihminen on kateellinen, periaatteessa hän ei ole hyväksynyt karma- ja jälleensyntymän lakia. Niin, että jokainen ihminen on saanut sen ansionsa mukaan karmallisesti, minkä hän on ansainnut. Se on todella suuri kysymys. Niin. Ja sen kanssa varmaan me jokainen ihminen taistellaan enemmän tai vähemmän. Erilaisissa asioissa, mitä me sitten kohdataan tämän päivän elämässämme. Että siellä on heti alkusivuilla todella, todella merkittäviä kysymyksiä, mihinkä kannattaa kiinnittää huomiota. Aina kun kateuden siemenkin ilmenee mielessä, sille sanoo, hei, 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 mitenkäs tämä asia on nyt? Jarru päälle. Ja samalla tavalla sitten, kun me tutkitaan sitten näitä uskontoihin liittyviä tekstejä. Viisaudenmestareiden kirjeessä on yksi mielenkiintoinen kohta, mikä liittyy sitten tähän väreihin ja planeettoihin ja uskonnollisiin traditioihin liittyvien tekijöiden ilmenemisen eri muotoihin. Mestari K.H. tuo tällaisen näkemyksen esille. Ihmiskunta ei ole koskaan ollut erillään viiden säteen opettajien opetuksista. Ja nämä viiden säteen opettajien opetukset, ne liittyy uskonnollisiin traditioihin. Ja nythän taas on mielenkiintoinen kysymys. Kun me luetaan näitä kirjoja, mikä liittyy säteisiin ja näin, hyvin useinhan ajatellaan sitten, että joo, seitsemän sädettä, onhan ne seitsemän sädettä, mutta mestareiden kirjeessä on lisäyksiä sitten olemassa. Ensimmäinen ja toinen säde vasta ilmenee jo aina kahden tai kolmen vuoden välein. Ne ei ole jatkuvasti ilmennyksen maailmassa, mutta viiden säteen olevien opetusten opetukset on koko ajan tarjolla ihmiskunnalla. Ne on ollut aina ja aina tulee olemaan. Ja sama se liittyy sitten väreihin. Se liittyy väreihin, okkultismin opiskeluun ja näihin kysymyksiin. Viisausperinne väreilee koko ajan meillä, meidän ympärillämme. Niin. Eettinen harjoitus. Me harjoitellaan käytännön okkultismin opetusten mukaan. Se alkaa värähtelemään ja silloin meidän mielemme kiinnittyy ja havaitsee niitä tärkeitä asioita. Minkä kautta me voidaan kiinnittää huomio uudestaan eettisiin ja moraalisiin kysymyksiin. Se väreily on aina olemassa, mutta värähtely on aina kysymys eettisestä harjoittamisesta. Sen takia eettisyys on todella tärkeä kysymys, kun me opiskellaan sitten käytännöllistä okkultismiin liittyviä tekijöitä. Mutta mitäkö me käytännön elämässä eletään? Siinä tulee monia mielenkiintoisia sitten opiskelun vaiheita meille jokaiselle eteen. Sitä me ei ole ketään varmaan voitu välttää. Kuinka helposti me aletaan kiinnittämään muiden ihmisten eettisyyden puutteisiin. Ja silloin, kun me aletaan vain kiinnittää muiden ihmisten eettisiin puutteisiin huomiota, samalla tavalla me unohdetaan oma eettinen harjoitus. Vaikka Blavatsky tuo esille asian tällä tavalla. Samassa suhteessa, kun sinä havaitset muiden ihmisten virheitä,
samassa suhteessa sinun omat virheesi voimistuvat ja ilmenevät. Niin. Siis minkä takia näin? Taas eettisyydestä kysymys. Niin. Silloin kun me nähdään muiden virheitä, eikä meidän näkemystä johda myötätunto, vaan siitä syntyy viha. Ja koska se siinä kun syntyy viha, niin silloin viisaat opettajat sanoivat, että viha ei koskaan lopu vihalla, vaan viha loppuu ainoastaan rakkautta osoittamalla. Hmm. Siellä on siis niin tärkeitä asioita heti ensimmäisillä sivuilla. Käytännön okkultismikirjan kohdalla. Ja näissä tulee meillä just jokapäiväisessä elämässä monia monenmoisia monipuolisia harjoituksen mahdollisuuksia, kun me sitten opiskellaan käytännön okkultismiin liittyvien tekijöiden mahdollistamia havaintojen muodostumista meidän tietoisuuteen. Hmm. Ja samalla tavalla Blavatsky antaa monia käytännöllisiä neuvoja sitten, millä tavalla me voitaisiin tarkkailla tätä ilmentymää sitten meidän tietoisuudessa, mihinkä muistiin painautunut jälki meille sitten vaikuttaa lyhyemmällä tai pitemmällä aikavälillä. Blavatsky antaa käytännöllisessä okkultismikirjassa ohjeita joka päivästä elämää varten sellaisessa luvussa ohjeen. Silloin kun sinä olet viettänyt tämän päivän, mietiskele ja analysoi sitä, missä harjoituksessa sinä olet onnistunut, missä harjoituksessa sinä olet epäonnistunut. Niin. Käy läpi ne asiat, esimerkiksi käytännön okkultismissa tuotujen periaatteiden pohjalta. Hmm. Ja silloin me nähdään se todellisuus, mihinkä perustuu nämä. Analysoi sitten, missä olet onnistunut ja missä olet epäonnistunut. Voisinko minä tehdä näitä havaintoja, jos on kysymyksessä ihmisten kanssa kohtaamat asiat? En. Vaan me tarvitaan se toinen ihminen, että minulle tulee sitten mahdollisuus tehdä oikeita havaintoja meidän yhteisen karman toiminnan näkökulmasta. Hmm. Me ollaan jokainen ihminen yhteisen karman lain alaisia. Silloin kannattaa taas käyttää hyväkseen viisaudenmestareiden kirjeitä sellaisessa luvussa, mikä on vanhassa painoksessa koeaika ja tseelakausi. Siellä on muistaakseni 159 sivu, missä mestari KH selittää yhteisen karmaan liittyviä tekijöitä hyvin tarkasti. Ja sitä kirjan koeaika- ja tseelakausitekstiä kannattaa käyttää hyväkseen silloin, kun me opiskellaan käytännöllistä okkultismia. Siellä on hyvin suuri määrä erilaisia esimerkkejä sen ajan teosofisten seuran jäsenten suhtautumisesta ja ajatteluun liittyvistä tekijöistä. Se on todella opettavainen teksti olemassa. Uudessa painoksessa se on eri lailla tehty. Niitä sivuja minä en ole tarkistanut, millä sivulla ne on. Mutta ne on olemassa myös tässä uudessa painoksessa. Vanhassa painoksessa ne on helposti, kun se on jaettu filosofiset ja tietopuoliset opetukset ja koeaika ja tseelokausi. Mm. No sitten kun me mietitään tätä kysymystä, mietiskele päivän aikana tapahtuvia tekijöitä. Tämä monelle on tuttuja asioita.
Mutta nyt kun on etäjuttu, niin siellä voi olla sitten sellaisiakin, ketä ei ole kuullut näitä asioita aikaisemmin. Niin sen takia kertaa näitä monia keskeisiä peruskysymyksiä käytännöllisen okkultismitekstien tekstin pohjalta. Mm. Ja nyt kun mietitään tätä kysymystä, mihin äsken asia liittyy, kuinka tärkeää se on mietiskellä tätä asiaa. Se on todella, todella tärkeä asia. Ottaa se mietiskelyn kohteiden havainnointi opetuksena. Mitä se opettaa karmalain ilmenemisen muodosta, eri muodoista. Ja samalla tavalla meidän pitää miettiä sitä, että mitä karmalaki on, jos ei tällaista lakia olisi olemassa kuin karmalaki. Mitenkä me voitaisiin tehdä henkisiä harjoituksia, mikä on painanut jäljen meidän tietoisuuteen eri muodoissa meidän viiden aistielimen kautta ilmenevien tekijöiden kautta, millä annetaan sitten erilaiset nimet, missä maailmassa ja missä sanotaan maailmassa ne vaikutukset ilmenee sitten tulevan jälleen syntymän tietoisuuden ilmenemisen perustaksi. Nyt en ala mainitsemaan niitä erilaisia termejä. Mitenkä ne ilmaistaan siellä. Mm. Ja silloin, kun me tarkkaillaan tätä tilannetta, niin meillä on erilaisia tunnereaktioita tulee. Iloisuutta, vähemmän iloisuutta, tyytyväisyyttä, kaiken näköisiä tekijöitä tulee sitten esille, kun me analysoidaan tätä asiaa. Niin. Mutta kun me analysoidaan sitä asiaa oikein tämän päivän aikana vietettyjen tuntien näkökulmasta, jos meidän analysoinnin perusta on oikea, mitenkä minä voisin seuraavana päivänä toimia niin, ettei mä tuottaisi niin paljon hankaluuksia muille. Ja sen kautta me tuotetaan hankaluuksia itsellemme, koska se yhteinen karma on se taustana, mikä on äärettömän tärkeä. Siis analyysi, meditaatio tästä Blavatskin neuvojen näkemyksen perustalla tarkoittaa sitä. Nyt minulla on mahdollisuus hyvin valmistautua seuraavan päivän uuteen harjoitukseen. Mm. Siis seuraavan päivän uuteen harjoitukseen. Niin. Ja silloin kun minä tällä tavalla alan mietiskelemään, niin jokainen ihminen voi kokeilla näitä asioita. Niin. Silloin edellisen päivän tuomat häiriöllisten tunteiden vaikuttamisen ilmentymät meidän mielessämme alkaa vähenee. Ihminen oppii nukkumaan rauhallisesti. Ei vie mukanaan sitten nukkumisen aikana ilmeneviä tekijöitä sitten, kun pitäisi nukkua. Ja silloin uni alkaa muuntumaan rauhalliseksi. Mm. Ja silloin me pystytään virkeänä taas heräämään. Mutta kun me ollaan tavallisia ihmisiä, sen takia Blavatski antaa nämä justiin keskeisiin kysymyksiin liittyviä harjoituksia meille käytännön okkultismikirjan ja tekstien pohjalta. Mm. Että nythän kun me ollaan tavallisia ihmisiä, suurimmalle osallehan ihmisistä tapahtuu näin. Että silloin kun pitäisi pää pistää tyynyyn, sitten alkaa miettimään hullun lailla.
Ja sitten ollaankin täysin täydellisesti väsyneitä, kun herätään seuraavana aamuna. Mitä silloin on jäänyt voimia sitten henkisiin harjoituksiin ja mielen tarkkailuun? Koska edellisen päivän ajatukset ovat heti päässä silloin, kun minä olen aukaissut silmäni. Ne on niin keskeisiä harjoituksia, mihinkä Blavatski kiinnittää huomiota. Ja niitä ei pitäisi koskaan unohtaa. Minäkö menen nukkumaan esimerkiksi? Minä pistän pään tyynyyn. Mä en muista, että mä oon laittanut kunnolla peittoa päälle ja sit mä nukun. Ja aamulla herään. En mä voi vaan päätäni sen päivän tapahtumista, kun mä oon tehnyt harjoitukset ja tiennyt, miten ne asiat ja mitkä syyt siellä on taustalla. Jokainen kohde, mitä me kohdataan, se on mahdollisuus uuden opiskelun muodostumisen näkökulmasta välttämätöntä. Se on, ne on niin tärkeitä kysymyksiä, mihinkä HVP kiinnittää huomiota. Ja sitten kun mietitään mietiskelyä ja sellaiseen liittyviä asioita, miettiminen ei ole välttämättä mietiskelyä. Miettiminen on analyysiin liittyvien tekijöiden havainnointia. Mietiskelu on se, että mieli aletaan pitää yhdessä kohteessa ja ymmärretään riippuvuus, syntyisyys, minkä takia ne kohteet ilmenevät sitten meidän tietoisuudessa. Ja sitten nähdään se, kun mielessä vaeltaan ne asiat läpi. Minkälaisia karmallisia jälkiä minä olen synnyttänyt ja niin poispäin. Mä en puhu kovin pitkään mietiskelyä. Te olette varmaan paljon enemmän mietiskellyt elämänne aikana kuin minä. Mä yritän puhua näitä keskeisiä kysymyksiä, mihin tämä teksti sitten tuo viittauksia sitten käytännölliseen okkultismin näkökulmasta. Ja toinen kysymys, yksi keskeinen kysymys ja moniin muihin liittyviin kysymyksiin. On mielenkiintoista tutkia tätä ilmentyvää maailmaa, missä me nyt eletään. Kun mainitsin alussa näitä okkultismin ja okkultisten tieteiden välistä ilmenemisen perustaa tänä päivänä. Voidaan myös nähdä tätä kysymystä tältä näkökulmalta. Niin. Otetaan esimerkiksi Buddhasta. Buddha kielsi ennustamisen, mutta ei se kieltänyt astrologiaa näiden asioiden opiskelua. Koska ennustaminen tuo ne päävaivat ihmisille, mitkä sitten yrittävät etsiä näiden tieteiden osaajien kautta helpotusta omaan elämäänsä. Niin. Ja silloin kun ihminen joutuu sellaiseen tilanteeseen, että haluaa etsiä apua tällaisista lähteistä, silloin pitää olla äärettömän tarkka siitä, ettei sokeasti ala uskomaan, mitä ne sanovat. Minulla on kokemuksia omassa elämässäni siitä kysymyksestä, kun yhdellekin henkilölle ennustettiin, että sinä ja sinä kuolet sinä päivänä ja sinä vuonna. No herra jestas. Ja se ihminen eli vielä monta kymmentä vuotta sen jälkeen. Minkälaiset hankaluudet se ihminen sai omaan mieleensä, kun se sokeasti usko
Ja on aika vaikea sitten saada sitä ihmistä yleensä unohtamaan tämän ennustajan sanoja, ettei se ala koko ajan vaivaamaan ihmisen mieltä. Että nämä on niitä keskeisiä kysymyksiä, mihinkä Blavatski tuo esille. Siellä on magian eri muodoista, missä muodossa ne ilmenee. Ja magiaa voi harjoittaa sellainenkin ihminen, millä ei ole mitään tietoa eettisyydestä. Se laki toimii vaan määrättyjä seremonioita ja rituaaleja ja niin poispäin. Niin ihminen oppii monenlaisia asioita, mutta oppiiko se sitten niitä asioita sillä tavalla, missä on eettinen perusta, se on sitten toinen kysymys. Ja sama kysymys on sitten aina, mikä liittyy HBP:nkin opetuksiin, mikä on luettavissa hänen kirjoittamissaan teksteissä. Pitää antaa ilmatteeksi sen, mitä on ilmatteeksi saanut. Joo. Nämä on niin suuria kysymyksiä okkultismin tien kulkijalle harjoituksen muodossa. Että niihin kannattaa meidän jokaisen kiinnittää hyvin tarkasti huomiota. Että silloin kun me eletään tätä elämää, ei saisi koskaan miettiä sitä, mitä minä tässä hyödyn. Kun minä teen tätä näin ja näin, harjoittelen, opiskelen, matkustelen tai mitä, mitenkä vaan vietän tätä elämää. Mä oon aina ottanut tällaisen esimerkin monta kertaa. Minäkin olen joitain kertoja matkustellut näissä esitelmäreisuissa. Ja silloin kun minä menen johonkin paikkaan, niin tulee mielenkiintoisia makuaistiin liittyviä harjoitusten erilaisia muotoja. Sitten mieleen, jos ei harjoiteta kurinalaisuutta eettisestä näkökulmasta. Ja silloin on voidaan tehdä tällaisia havaintoja. Pitää opetella, kun mennään vieraisiin paikkoihin. Että jokainen ruoka, mitä minä syön, se pitää olla mielen alueella tasavertainen, että ruoka maistuu sellaisena kuin se on tehty, eikä kiintyä siihen. Niin. Ne on äärettömän tärkeitä kysymyksiä okkultismiharjoittajan näkökulmasta. Niin. Ja silloin, jos ei tätä harjoituksia tehdä kunnolla, makuaisti, halu, kaikki nämä tekijät voi alkaa muodostua esteeksi sitten okkultismiharjoittajan polulla kulkemiselle. Jos tulee ajatuskin, minkäköhän laista ruokaa minä sain silloin ja silloin, kun se oli niin ja niin hyvää. Että vahingossakaan suuntaa ajatuksia sitten niihin henkilöiden, niitä henkilöitä kohtaan, ketä on tehnyt edellisellä kertaa minulle sitä hyvää ruokaa, mihinkä minä olen kiintynyt. Silloin voi tapahtua se, että minä käytän ajatuksiani väärin ja toimin enemmän tai vähemmän tietoisesti sitten mustalla puolella. Ja silloin minä voin ajatuksillani pakottaa sen ihmisen muuttamaan niitä ruuan laittamiseen liittyviä tekijöitä. Ja silloin ihminen voi alkaa esimerkiksi kärsiä
nyt mä en teekään tätä, että mun pitääkin lähteä kauppaan tekemään tota ja tota ja toi. Siis siellä on niin monta tällaista ansaa tulee, mutta kun me luetaan käytännön okkultismi kirjan tekstiä, me vältetään hyvin monia niitä virheitä, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, kun ei ole ollut mahdollista huomioida laajasti näitä tekijöitä. Ja tähän kiinnittää Blavatski huomion justiin käytännön okkultismi kirjan tekstin pohjalta. Hän sanoo, että monet ihmiset, jotka harjoittavat okkultismia, ne voivat sitten liukua tietämättään mustan makian tielle. Että sen takia pitää miettiä näitä todella tarkasti. Ja lukea ja miettiä, minkä takia nämä asiat tässä kirjassa on tuotu tällä ja tällä tavalla esille. Ja tämä yksi hankaluus meillä lännessä muodostuu siitä, kun me luetaan kirjoja. Meille ei ole opetettu sitä karma- ja jälleensyntymän lakiin liittyvien tekijöiden perusideoita kunnolla. Mutta itämaalaisissa traditioissa taas on selvänä se asia, että se on koko ajan epäsuora opetus. Minkä takia? Sen takia, että me huomataan, että se henkilö, vaikka on jättänyt fyysisen ruumiinsa, se teksti on elävänä, vaikuttavana meidän tietoisuuteen koko ajan. Se tekstin sisältö ei ole kuollut, vaan se vaikuttaa meidän koko ajan. Sen takia voidaan sanoa, että ne on koko ajan epäsuoria opetuksia, kun me luetaan käytännöllistä okkultismia, monia muita viisaiden ihmisten tekemiä tekstejä. Ne on aina epäsuoria opetuksia, koska ne on todellisuutta sitten, kun me aletaan tarkkailemaan ja miettimään näitä asioita sitten käytännön elämässä, mitä me kohdataan. Ja voidaan sanoa myös näin. Ihmiset harrastaa okkultisia tieteitä. Siitähän me jokainen ollaan enemmän tai vähemmän lähdetty sitten omassa kielämässämme. Mutta pitää kanssa kirkkaana mielessä se, että harrastamisella ei voida saavuttaa sitten valaistumiseen liittyviä tekijöitä. Että ainoastaan harjoittamalla voidaan saavuttaa sitten todellista edistymistä ja henkisellä polulla kulkemiseen liittyviä tekijöiden opiskelua. Mitenkä voidaan sitten ajatella tätä kysymystä taas järkevästi? Niin. Ihminen on mainio keksimään tekosyitä itselleen. Se on mainio valehtelemaan itselleen, että nyt on tällainen ja tällainen este, että minä voi tai en minä jaksa ja niin poispäin. Mutta tosiasia on se, jos me harjoitetaan ja yritetään toteuttaa käytännöllisiä okkultismin ideoita käytännön elämässä. Mieli ei väsy, eikä fyysinen ruumis väsy, koska silloin alkaa olla mieli enemmän tasapainossa, koska häiritsevät tunteet hävittävät meillä meidän energiaa päivittäisessä elämässämme. Niin. Ja silloin kun me ajatellaan, että hei,
Minunkin pitää lähteä taas töihin. No niin, meillä jokaisella on ollut omanlaisemme harjoituksen muodot sitten elämässämme. Minkälaisen työpaikan ihminen saa, moneltako sen pitää nousta ja niin poispäin. Että minullekin on tullut näitä monenlaisia harjoituksia elämän aikana. Mutta koskaan minä en ole tullut vihaseksi siitä, että minun pitää aikaisin herää, koska karma toi minulle sellaisen työpaikan nenä eteen, että jos mä meinasin vähän tehdä harjoituksia ennen töihin menoa, mun piti herää aina 3:00 ja 5:00 lähti bussi töihin. Niin. Kuinka tärkeää se on nähdä erilaiset olosuhteet, mihinkä me jokainen ihminen joudutaan, että osattaisiin se tehdä, ottaa harjoituksena. Samalla lailla, kun ihmiset joutuu esimerkiksi työttömäksi, se ei ole mukava asia. Mutta kun okkultismin harjoittamisen näkökulmasta voidaan ajatella myös tätä, koska me ollaan synnytty olosuhteisiin, missä on monenlaisia tekijöitä, mikä mahdollistaa silti sen rahan tulon, että me pysytään hengissä. Silloinhan meillä on kaikki päivät aikaa harjoittaa viisauden kehittämistä, harjoittaa okkultismia ja kaikkien näköisiä tällaisia asioita, tutkia mieltään. Silloin ulkoiset esteet on poistunut. Mutta kun ihmiset sanoo, nytkö minä joudun työttömäksi, voi, minäkin olen ollut työtön. Mä voin puhua sen takia omasta elämän näkökulmasta kanssa tätä kysymystä. Niin. Ja silloin voidaan nähdä se, kuinka hyvä karma loppujen lopuksi ihmisellä on, kun tällaiset ulkoiset olosuhteet on tullut. Ja niin poispäin. Mitenkä me osataan käyttää mahdollisimman hyvin tämä elämämme ja fyysisen elämän hereillä oleva aika, että me voitaisiin mahdollisimman tehokkaasti kehittää tekijöitä, että meistä tulisi vähitellen todella päteviä ihmiskunnan auttajia. Mestari K.H. sanoo viisauden mestareiden kirjeessä tällä tavalla. Jos en minä tekisi 24 tuntia vuorokaudessa töitä, minä joutuisin jonain päivänä syntymään uudestaan Matti Meikäläisenä. Niin me ollaan vastuullisia 24 tunnista omassa elämässä. Mutta me ei olla nyt mestareita. Heille lepää fyysinen ruumis, mitä me sanotaan, että me tarvitaan unta. Niin. Mutta kun mestari on mestari, sen mieli tekee koko ajan työtä ihmiskunnan hyväksi. Koska he ovat saavuttaneet sellaisen viisauden tason, että he eivät ole vieneet häiritseviä tunteita mukanaan sitten, kun fyysinen ruumis lepää. Se on vapaa näistä häiritsevien tunteiden vaikuttavista tekijöistä. Tämä on meillä jokaisella ihmisellä se mahdollisuus olemassa. Nyt on vain kysymys motiivista. Miten me käytetään näitä mahdollisuuksia sitten omassa elämässämme? Me eletään. No sitten vähän toisenlaiseen näkökulmaan. Palataan vähän siihen okkultisiin tieteeseen opiskeluun liittyviin tekijöiden asioihin. Ja samalla lailla
jos palataan sitten kanssa mietiskelyyn ja kaiken näköisiin jookaan ja kaikkeen tällaiseen liittyviin tekijöihin nähtee ilmeneviin asioihin ja tarkkaillaan sitten, mitenkä ihmisen ja ihmismieli sitten toimii. Se vaara on aina olemassa, kun ihminen harjoittaa näitä tieteitä, harjoittaa meditaatiota, harjoittaa joogaa, harjoittaa mitä vaan näitä tieteisiin liittyvistä tai okkultismiin liittyvistä asioista, mitkä liittyvät teoreettiseen okkultismin opiskeluun. Niin. Voidaan havaita joillekin ihmisille kasvaa vaan äärettömän suuri ylpeys. Nenä pystyssä kuljetaan. Ja mitä on silloin todellisesta okkultismin opiskelusta jäljellä? Ylpeys on yksi tällainen suuri mielenmyrkky. Se johtuu haluun. Ja haluilla pitää ylpeyttä. Ja ylpeys on sitten taas hankala tekijä. Jos ylpeitä ihmistä tullaan yritetään neuvomaan, siitä saadaan hyvin helpolla vihamies ja niin poispäin. Et sellaiset ihmiset ei yleensä kestä mitään neuvoja, millä ylpeys on kehittynyt määrättyyn pisteeseen. Ne näkee koko ajan vaan sen ilmiön, että muut on väärässä, minä olen oikeassa. Nämä on sellaisia ansoja, mitkä hyvin helpolla ilmenevät ihmistietoisuudessa. Meillä on Suomessakin hyvät mahdollisuudet tutkia tätä ilmiötä, pitääkö nämä näkemykset paikkaansa. Ei meidän tarvitse mennä esimerkiksi hengen tiedon messuille, minä olen messuille, joukamessuille. Niin siellä joutuu havaitsemaan mielenkiintoisia havaintoja, että mitenkä ihmiset sitten ajattelevat, toimivat ja niin poispäin. Että ne aina tilanteet, mihin me päästään, niistä pitää ottaa opikseen. Nähdä, ettei minulle käy sitten samalla tavalla, kun nähdään, että hei, mitenkä on voinut käydä. Ja minkälaiset tekijät on mahdollista ilmaantua ihmisen mielessä. Kaikki tällaiset tilaisuudet, mitkä äskenkin mainitsin, ne on oppimista varten. Että jouduttaisiin uudestaan samanlaisiin virheisiin sitten, minkä korjaamiseen voi mennä pitkiä aikoja. Että siellä on monia tällaisia keskeisiä asioita, mikä tämä kirja tuo meille mahdollisuudeksi sitten tarkkailla omaa mieltämme ja omaa mieleemme liittyviä tekijöitä. Ja muutamalla sanalla mainitsin väreily ja värähtely. Meidän jokainen chakra väreilee ja värähtelee. Ne tuottaa määrätyn vaikutelman meidän mieleen. Ei ainoastaan värinä, vaan se ilmenee myös mieleen kautta ilmenevä mielen puheen kautta ilmeneviä tekijöinä, mitkä on sitten myönteisesti tai kielteisesti sitten ilmaantuvat, kun me aukaistaan meidän suumme sitten. Niihin liittyviä tekstejä on olevassa kirjallisessa muodossa. Ja Tapsa varmaan puhuu niistä enemmän. Vakava kiita filosofiassa on ääneen, väriin ja puheeseen liittyvät
ylittyviä tekijöitä. Ne on ilmaistu tällaisilla termillä, parapasuanti, vaikharivaa, näissä muodoissa. Ne liittyy justiin käytännöllisen okkultismin tekstin perusideoiden sisältöön. Missä muodossa se väreily ja värähtely muodostuu sitten meillä tietoisuudeksi, mikä herättää edellisen elämän karman jälkien ilmenemisen eri muodot meidän fyysisessä ruumiissamme. Että fyysinen ruumis on meille kallisarvoinen työkalu. Fyysinen ruumis ei itsenäisesti ajattele, se pitää muistaa. Vaan se toista on karmallisten jälkien vaikutuksen ilmenemisen meidän tietoisuudessa aistitietoisuuksien pohjalta, mikä on muodostunut edellisessä elämässä. Ja se mahdollistaa tulevien aistitietoisuuksien ilmenemisen muodot sitten tulevan jälleen syntymän näkökulmasta. Ja nyt pitää taas muistaa tämä kysymys. Mieli ei jälleen synny. Fyysinen ruumis jälleen syntyy. Taas viisaiden opettajien sanoja pitää palauttaa mieleen. Ajatuksesi ovat synnyttäneet, ajatuksesi ovat sinut luoneet, näin sanotaan Dhammapadassa. Niin. Siis karmalliset jäljet ovat synnyttäneet, karmalliset jäljet ovat luoneet minut. Niin aistitietoisuuksien ilmenemisen näkökulmasta kuin meidän fyysisen ruumiin muodostumisen näkökulmasta ja niin poispäin.